Tai se scooter check. Eli mulla on Odi Barendit, Odisoft käsikrepit, Urbanarti, Jetbaari, 160. Niin, toi pitää. Etsiki klemppi. Ei näy kunnolla, mutta ihan nois. Sitten mulla on Dissi headsetti ihake. Pyörii ihan jeesisti. Sitten tällainen FK2 tissiforkki. Sitten mulla on Proto Full Core Slideri. Joku ihan random, mulla on kerta aika paska. Ei pyöri. Sitten mulla on DK2 tekki. Sitten mulla on dissijarru ja Proto Full Core Slideri. Vähän kuseerää, mutta vähän olisi kautta.